Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Tällä videolla me otetaan ensi tuntumat tästä HMD Globalin uudesta Nokia 8.3 älypuhelimesta. HMD Global esitteli tämän Nokia 8.3 jo viime maaliskuun puolivälissä ja silloin se kerrottiin tulevan markkinoille kesällä, mutta lopulta laitetta jouduttiin odottaa aina näihin päiviin lokakuun alkuun asti, mikä on älypuhelinmarkkinoilla suorastaan ikuisuus. Julkaisuhetkellä tämä 8.3 oli markkinoiden ensimmäisiä keskiluokan 5G-puhelimia, mutta kevään ja kesän aikana kilpailijat on jo julkaissut useita todella hyviä kilpailijoita 300-400 euron hintaluokkaan. Moni oli 8.3 alkukeväästä innoissaan, mutta on jo ehtinyt odotuksen venyessä päätymään muihin vaihtoehtoihin. Nyt kun tämä Nokia 8.3 on vihdoin saatu kauppoihin, on sen suurimpia haasteita hinnoittelu. Lähtöhinta on pysynyt alkuperäisessä 599 eurossa, kun verrattavissa olevat kilpailijat maksaa parhaimmillaan 200-300 euroa vähemmän. HMD Globalilla on siis kova työ perustella tämän 8.3 lisähinta kuluttajille. Mutta se taustoista, avataan seuraavaksi tämä paketti ja käydään sitten vähän läpi ensituntumia tästä puhelimesta. Otetaan kansi pois, niin ensimmäisenä vastaan tulee puhelin. Tässä on tällaiset Google-brändetyt suojamuovit päällä. Pistetään puhelin tuohon sivuun vielä toistaiseksi. Sitten tässä on tämmöinen välipohja, missä on korttikelkan irrotustyökalu. Sitten täältä löytyy alta nippu. Käyttöohjeita, sun muuta paperitavaraa. Sitten täältä on erillinen pahvirasia, minkä sisällä on ihan perinteiset nappikuulokkeet 3,5 millin liitännällä. Sitten on USB Type-C-kaapeli ja sitten on tämmöinen 18 wattin pikalaturi. Ja ensimmäisenä mun huomio kiinnittyy tässä todella suuriin ulkomittoihin. Tämän puhelimen julkistuksesta oli ehtinyt kulua jo sen verran aikaa, että on ehtinyt unohtaa tämän näytön olevan peräti 6,8 tuumanen. Vertailun vuoksi tämä 8.3 on kooltaan suurempi kuin Asuksen ROG Phone 3 tai Samsungin Galaxy S20 Ultra, eli erittäin suuresta puhelimesta on kyse. Kooltaan ja muodoiltaan tämä 8.3 on ehkä jopa hieman kömpelö ja pulleen tuntunen. Etu- ja takakuori on Gorilla Glass -suojalasia, sisärunko on alumiinia ja tämä ulospäin näkyvä kehys on kiiltäväpintaista muovikomposiittia, joka tekee kokonaisvaikutelmasta ehkä hieman muovisen. Tämä sitä huolimatta, että tämä rakenne onkin tosi jämäkän ja tukevan tuntunen. Tämä takakuoren heijastusefekti on ainakin tässä sinisessä versiossa tyylikkään näköinen ja pinta ei tuntuisi keräävän sormenjälkiä kovinkaan herkästi. Sormenjälkitunnistin sijaitsee täällä oikeassa kyljessä ja se vaikuttaisi toimivan moitteettomasti. Täällä yläpäädyssä on pelkkä mikrofoniaukko ja alapäädyssä on kaiuttimen ja USB-liitännän lisäksi myös perinteinen kuulokeliitäntä. Vasemmassa kyljessä sijaitsevaa Google Assistant-painiketta ei valitettavasti pysty ohjelmoimaan muuhun käyttöön. SIM-korttikelkasta löytyy myös paikka muistikortille. Tämä 6,8-tuumainen näyttö käyttää IPS-paneelia ja se tukee Full HD-tarkkuutta. Virkistystajuus ei ole ihan viimeisimpien virtausten tasalla, sillä se on perinteinen 60 Hz. Nämä reunukset ei ole etenkään nykymittapuulla erityisen kapeat, etenkin tänne alapuolelle jää melkoisen leveä reunus. Näytön vasemman ylänurkan reikään sijoitetun 24 megapikselin kameran ympärillä taustavalaistuksen voi huomata olevan hieman himmeempi. Tämä Nokia 8.3 rauta perustuu Qualcommin Snapdragon 765G-järjestelmäpiiriin, joka löytyy myös useammasta kilpailijasta. Piirin sisärakennettu modeemi mahdollistaa nopeat 4G-5G-yhteydet ja puhelimessa on käytetty Qualcommin RF-etupäätä, joka mahdollistaa laajan taajuuskaistatuen. Muistivaihtoehtoja on kaksi. 6 gigaa rammia ja 64 gigan tallennustila tai 8 gigaa rammia ja 128 gigan tallennustila. Hintaero näillä on 50 euroa, joka on hyvin perusteltavissa, mutta yleisesti tuo 64 gigan tallennustila on nykyään liian vähän tämän hintaluokan puhelimeen. 4500 mAh akku tukee 18 wattin pikalatausta ja valmistajan mukaan sillä pitäisi pärjätä kahden päivän yli. Tämä takakamera sijaitsee yrityksen viimeaikaisille malleille tyypillisesti pyöreässä kehyksessä takakuoren yläosassa. Valikoimaan kuuluu 64 megapikselin pääkamera Zeissin kanssa suunnitellulla objektiivilla, 12 megapikselin ultralaajakulmakamera sekä 2 megapikselin makro- ja syvyystietokamerat.
Tässä pääkamerassa ei valitettavasti ole optista kuvanvakainta, mutta ultralaajakulma tukee onneksi automaattitarkennusta ja se käyttää lisäksi poikkeuksellisen suurikokoisia 1,4 mikrometrin pikseleitä. Ensin tutumien perusteella tämä kamera toimii sujuvasti, mutta tarkempaa arvostelua voi sitten lukea IoTechin tulevasta kirjoitetusta testiartikkelista. Softapuolella HMD Globalille tuttuun tapaan on edelleen lähes kustomoimaton Android 10-versio, jolle on Android One-standardin myötä taattu 2 seuraavaa Android-versiopäivitystä sekä säännölliset tietoturvakorjaukset 3 vuoden ajaksi. Android 11-päivitys on tämänhetkisen tiedon mukaan tulossa suurin piirtein vuodenvaihteen tietämillä, mutta tarkempaa ajankohtaa ei ole vielä tiedossa. Nokia 8.3 5G on siis saapunut juuri viime perjantaina kauppoihin 599 euron lähtöhintaa. Näiden ensituntumien perusteella tämän puhelimen valttikortteja on suuri näyttö sekä hyvän päivitystuen takaava Android One-sertifiointi. Selvästi kilpailijoita korkeampaa hinnoittelua on kuitenkin äkkiseltään aika hankala niellä. Kattavampi testiarvostelu tästä Nokia 8.3 on luettavissa IoTechin sivuilta lokakuun aikana. Tällainen video tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, anna yläpeukku. Ja jos et ole vielä tilannut tätä meidän kanavaa, niin tee se ihmeessä ja pistä myös ne julkaisuilmoitukset päälle. Mitä enemmän seuraajia, sitä parempia videoita me pystytään tekemään teille. Lisää tekniikkaa taas seuraavalla videolla. Se on moro!